Nyt puhutaan hauen kalastuksesta ja mä esittelen teille täydellisen hauen kalastussetin. Jos sua kiinnostaa hauen kalastus ja oot miettinyt, että millähän sitä olisi helppo aloittaa ja olisiko mitään pakettia tai settiä, missä olisi kaikki se tarpeellinen siihen aloitukseen valmiina, niin nyt käydään läpi. Elikkä mulla on tässä haukisetti, mihin tulee vavaksi tämmönen 2,40 metriä pitkä, jämäkkä haukivapa. Tää on Spintube Pro paikki. Elikkä kaksosainen vapa. Ja pistetään vapa kasaan. Katsotaan, että nämä on vaparenkaat linjassa. Sitten tähän settiin on laitettu 2000 koon avokela, missä on 0,20 millinen kuitusiima valmiina. Siinä on lähes 20 kiloa vetolujuus, eli me saadaan oikeasti ne isokki kalat sieltä ylös. Pistetään kela paikalleen, eli tässä on vavassa tässä kela kiinnikkeessä kolot. Kiinnistetään ensin toinen ruuvi ja sitten toinen. Sillä tavalla, että se pysyy tukevasti, ei tarvitse pihdeillä tai tongella repiä sitä. Sen jälkeen laitetaan siima, eli nostetaan kelalta kampi. Irrotetaan täältä monen 2-3 metriä löysää ja kampi kiinni. Ja nyt voidaan puolan lukitsin tohon, niin se pysyy paikallaan. Sitten lähdetään pujottaa siima renkaista läpi. Ja tarkistetaan, että se menee jokaisesta vaparenkaasta, ettei sitten tuu heitoissa lyhyyttä sen takia. Näin. Ja näin. Ja näin. Tässä setissä meillä on venymätön Octabraid, eli kahdeksansäikeinen kuitusiima. Ja nyt me pistetään tänne kuitusiiman päähän MK:n Mikadon pikalukko. Sitä on helppo sitten vaihtaa vieheitä. Eli otetaan pikalukko täältä. Ja kun mä sanoin, että tää kuitusiima on liukas, niin me tehdään Palomar-solmu. Eli siima kaksinkerroin. Työnnetään lenkistä läpi. Tehdään yksinkertainen solmu. Kiristetään. Ja sitten tää toisen pään lenkki niin pyöräytetään tältä pikalukon yli. Ja sitten kiristetään. Nyt meillä on luistamaton solmu. Ja kuitusiima ei koskaan kannata purra hampailla. Siinä menee hampaan rikki. Kannattaa olla kynsileikkurit, puukko tai sitten keräämisen kuitusiimasakset, niin niillä saadaan mukavasti tää kuitusiima poikki. Haukeko kalastetaan perinteisillä vieheillä, niin tänne voidaan pistää haukiperuke. Mutta tässä meidän hauenkalastussetissä, niin meillä on tässä spintupeja mukana. Eli neljää erilaista. Tässä on kaksi slow sinkkiä ja kaksi fast sinkki mallia. Fast sinkki tarkoittaa sitä, että siinä on enemmän painoa. Sitä voidaan uittaa nopeammalla temmolla, varsinkin kesävedessä. Vaikka oltais matalammassa, niin voidaan fast sinkillä uittaa. Sitten slow sinkki on hitaampi malli kesällä pintakalastukseen sekä oikein kylmiin hetkiin keväällä ja syksyllä. Ja näissä vieheissä on valmiina teräsvaije. Ja otetaan nyt toi musta hopee laatikosta irti. Avataan täältä rautalanka. Nyt on spintupe pois paketista. Täällä teräsvaijerin toisessa päässä on lenkki. Ja se me napsautetaan tähän pikalukkoon. Näin. Ja se varmasti pysyy. Tää 30 sentin teräsvaijeri estää siimaa katkeamasta. Eli hauen terävät hampaat ei pääse puree tätä keltaista poikki, kun meillä on tää vaijeri. Ja nyt spintupella kun kalastetaan, niin täällä on yksi haara koukku. Me voidaan välillä heittää melkein sinne heinien keskelle, lumpeikkoon, kaislikkoon, siellä missä hauki asuu. Eli yksi haara koukku mahdollistaa kalastuksen tosi heinäisissä paikoissa. No sitten toinen, kun hauki ottaa kiinni, tämä spintupe on niin sanottu putkiperho. Eli tämä vapautuu täältä, koukku kun jää kalan suuhun jonkun potkun jälkeen, niin tämä painorunko. Ja silloin kala ei väännä itteensä tätä varttavasti niin helposti karkuun. Tässä on monta mukavaa etua. Pistetään koukku tänne perään ja täällä on kaksi putkea. Ohuempi on niin sanottu koukkuputki ja sitten tää paksumpi on koukun pidinputki, eli se pitää tämän koukun suorassa, eikä se retkahda alas. Me katsotaan aina, kun lähdetään kalastamaan, että tämä isompi putki
on liuutettu tämän pienemmän päälle. Nyt se setup on tässä sillain, että se pitää ton koukun suorassa, kun kala tulee ja iskee siihen kiinni. Sitten lähdetään kalastamaan. Niin ensimmäiseksi me tehdään semmonen juttu, että kastellaan hyvin tää vie. Varsinkin nämä karvasemmat mallit, ne on tehty luonnon karvasta. Me pistetään ne tuohon veteen. Uitetaan muutaman kerran sillä, että ne tulee märäksi. Sen jälkeen se viehe lähtee pikkuhiljaa vajoamaan. Nyt me ollaan kalastusvalmiita. Nyt me ollaan tässä samoilla istumilla. Niin tossa on ruohonreuna. Mä heitän tän spintupen ihan siihen ruohonreunaan. Se saa mennä sinne kaislikkoon. Se ei jää kiinni, jos mä kelaan hitaasti. Se tulee sieltä niin kuin sorsan poikane. Sitten kun se on vedessä, niin sitten me voidaan lähteä sitä pikkuhiljaa uittaa ihan kelaamalla. Taikka vavankärjen tämmöisillä nypyillä. 2-3 kelausta vavankärjen nypyillä. Tämä on hitaasti uppova malli, eli meidän on helppo kesällä uittaa sitä jopa ihan pinnassa. Kun mä teen tämmöisiä kelausrytmejä, niin se on kuin pakeneva pikkukala, varsinkin tämä musta hopea. Ja taas uusi heitto. Pieni vajoitus. Sen jälkeen lähdetään kalastaa. 2-3 kelausta. 2-3 kelausta tauko. 2-3 kelausta tauko. Ja siellä. Se oli niinku pakeneva pikkukala, joka kävi kiinni. Eli kesän vesikö on lämmin, niin se hauki luulee sitä nopeasti uivaa spintupea pakenevaksi pikkukalaksi. Näin. Ei mikään maailman suurin, mutta hauki se on. Pihdit näissä hommissa on hyvät, ei kannata sormia laittaa. Ja yksi hara koukku on helppo sieltä vapauttaa. Tämä on hauenkalastus. Joku aina sanoo, että on nähnyt spintupen, että ei sillä mitään saa pieniä, että siihen valttaa isot. Kyllä sillä pieniäkin saa, että tuo oli vähän viehettä isompi hauki. Nyt kun on hauki saatu, niin tämä pyrstö on hyvä selvittää. Muutama oikeastaan vähän niin kuin hiukset kammattaisi. Ja vedetään taas tämä koukku tänne putkeen. Sillain, että tämä isompi putki tulee tämän pienemmän päälle ja koukku on tässä. Nyt on helle, 27 astetta lämpöä, veden lämpötila 22. Niin se saa se uinti olla yllättävänkin nopea. Siinä on selkeästi jotain pikkukalaa. Mut sitten kun me mennään sinne kevät- ja syksyn vesiin, niin se heitto on käytännössä, että heiton jälkeen me annetaan sen vieheen vajota jonkun aikaa. Sitten 3-4 hyvin hidasta, rauhallista kelausta. Sitten pidetään pitkä tauko. Tässä tauolla lähtee pikkuhiljaa vajoamaan. Hauki näkee, että hei, nyt siellä jotain on. Ja sitten kun me 2-3 hidasta kelausta tehdään taas, niin se siirtyy ja monta kertaa se hauki tööttää kiinni. Eli keväällä ja syksyllä, kun vesi on viileämpää, niin rauhallisia, hitaita kelauksia, pitkiä taukoja. Ja sitten kesällä, niin kuin me saatiin tuo ensimmäinenkin kala, niin mä vielä näytän sen kesätekniikan. Elikkä heitto lähelle heinikkoa, pieni vajoitus, 3-4, niin nopeeta kelausta kuin ikinä pystyy, pikku tauko. Sillä lailla, että sen viehen niin syöksyy karkuun. Ja se on hienoa näillä spintupella, niin sä näet sen melkein koko kalastuksen ajan. Että jos siellä hauki lähtee perään, niin se on kiva seurata. Spintupekalastuksessahan oikeeta tekniikkaa ei ole. Jotkut kalastaa ihan sillä, että ne kellaa koko ajan suoraan. Jotkut nypyttää vavankärki ylhäällä, jotkut pitää vapaa alhaalla, kelailee ja pysäyttelee. Että jokaisen kannattaa joka kalareissulla hakea niitä erilaisia tekniikoita. Mutta yksi yhteinen sääntö on. Siima pitää olla kireellä ja tuntuma hyvä tähän vieheeseen, jotta me ei sitten missata sitä tärkeää. Mutta tää painaa tää slow sinkki
viehe 35 grammaa. Se on tosi mukava heittää. Ja sitten tuo fastinkimalli, millä voidaan sitten vähän syvempiä monttuja kaivella ja uittaa vieläkin nopeammin, niin se painaa 55 grammaa. Ja tämän haukisetin vavan, eli Spintube Pro Paikin viehesuosit on 55 grammaan asti, että saa sitten hyvin heiteltyä Spintubeen lisäksi myös muitakin vieheitä. Mutta Spintube on semmonen ottipeli joka hetkeen, oli sitten kevät, kesä tai syksy. Syksy, niin silloin mukava aloitella ja varsinkin hakea sitä haukea niistä paikoista, missä normaalisti ei käydä kalas, eli ruohikot, lumpeikot, kaislikot, kivikot, yksi haara koukku, niin se pitää varmasti, kun se kala lyö kiinni. Ja se on ihan liioteltu pitää vieheessä kahta isoa kolmihaara koukkuu. Sitten kun se on se kala veneessä ja aletaan niitä koukkuja operoimaan pois, niin siellä ei ole kelläkään kivaa. Eli yksi haara koukku on myös kalalle hyväksi. Se on iso kala ja me ei haluta sitä pitää. Joskus tullaan kalapaikkoihin, on ihan täynnä tuommoista pehmeätä ahvenruohoa. Me voidaan silti heittää sinne sekaa, kun muistetaan se, että kiristetään jarru. Ja sen jälkeen, kun heitetään, niin me lasketaan vavan kärki tähän veteen. Kun lähdetään kelaamaan, me kelataan todella kovasti. Ja aina kun me tunnetaan, että siihen joku ruoho töppää, niin sitten me vedetään vähän niin kuin kyynärpäätä taaksepäin. Mutta hyvin hienosti se sieltä läpi yleensä tulee. Mutta jos se ottaa kiinni, tää on niin pehmeetä, eli me saadaan ihan kelaamalla, se nypättyy poikki vielä kerran. Heitetään tohon, annetaan vähän aikaa vajota. Nopeet kelaukset, pysäytys, nopeet kelaukset, pysäytys. Ei jäänyt kiinni, mutta jos se olisi jäänyt kiinni, niin pieni takanyky suoraan vavan suunnassa taaksepäin. Ja kuitusiima on niin kestävää, että me saadaan sillä sitten ne poikki. Ja se on puhdasta kalastusta, vaikka olisi näinkin synkkä ruohikko. Elikkä sinne vajoitus ja yksi haara koukulla, se tulee nätisti sieltä läpi. Hyvin harvoin se jää kiinni. Totta kai se joskus jää, mutta siltäkin välttyy, kun pikkasen opettelee erilaisia tekniikoita.